kolme kauboita ratsastaa jossain Viikin pelloilla. Hän ei oo oikea gravel boy, jos ei tubelesta saa hän mielestään. Moikka ja tervetuloa uuden Puhutaan pyöräilystä videopariin. Silloin kun mä aikataulutin tän Helsingin ympäri gravelpyöräilyn, niin mä en tiennyt olevani putkiremppaa evakossa, joka tarkoittaa sitä, että mä oon herännyt tänään 5:57, jotta mä saan Vantaalta joukkoliikenteen sopivaa aikaisin niin, että mä ehdin 9 Lauttasaaren metropysäkillä. Mut mikäs tässä? Tässä nyt ollaan pyörällä ajamassa kohti Tikkurilan asemaa ja sieltä sitten pyörällä junalla rautatieasemalle ja rautatieasemalta metrolla sitten sinne. Mutta katsotaan, että paljonko me saatiin tänään porukkaa mukaan. Täällä ei sadakaan ihan sillä tavalla kuin pahimmissa ennusteissa arvioitiin, joten reissu tulee olemaan ihan inhimillinen. Mutta ei muuta kuin hypätkää kyytiä. Katsotaan, että minkälainen reissu tänään saadaan aikaiseksi. No niin, yksi kuski tuolla näyttää ainakin oleva, joten leikki toteutuu. On tossa pari muutakin. Neljä meitä saatiin nyt kokonaisuudessaan mukaan tähän ja paineltu tosta nyt keskustan läpi kallioon ja täältä sitten kohti Viikkiä. Ja onneksi sää on tänään semmonen, että ei täällä sadakaan kaatamalla niinku pahimmat ennusteet näytti. Kolme kaupoita ratsastaa jossain Viikin pelloilla. Hän ei oo oikea gravel boy, jos ei tubelesta saa hän mielestään. Jne. Täällä painella. Toivottavasti laulu ei kuulunut mikille. No niin, nyt saavutaan Breakawayn tarjoamalle kahville tänne Viikkiin. Heillä on tää vuokraamo systeemi täällä ja Juha sieltä, joka sitä pyörittää, niin heitti tämän reitin meille, niin mä ajattelin, että tosi mielellään kyllä pysäytetään myöskin heille kahville tässä. Tutustutaan vähän, että mitä sieltä löytyy myöskin. Ei ole vielä satanut, se on ihan positiivista. Ihan mukavaa menoa tähän asti. No sanois muuta. Jes, me tultiin tosiaan tänne Viikkiin. Tää on niinku Coolheadia vastapäätä. Ja Juha Breakaway ja Nordic Gravel Series siellä, niin mä en tajusin, että mä en ole ikinä koskaan käynyt täällä. Ja silleen niinku kyllähän Nordic Gravel Series ja Breakaway on sinänsä tuttuja, mutta mitä kaikkea täällä teidän niinku pisteellä niinku oikein löytyy? No, me vuokrataan pyöriä täältä, myydään pyöräilyvarusteita, vaatteita, järjestetään ohjattuja retkiä. Meillä on social rideja säännöllisesti, semmoisia ohjattuja ilmaislenkkejä, ihan niin kuin kaikki tervetulleita mukaan. Ja tietysti tässä toimii meillä on tässä toimisto, tullaan vähän vielä uudelleen järjestelemään tässä talven aikana enemmän näitä tiloja, saadaan vielä mukavammat asiakastilat tänne tulevaisuutta varten. Ja täällä meillä on BMC-pyörät, on itse asiassa, meillä on BMC:n kanssa sopimus, niin niitä vuokrataan. Laadukkaita varusteita saa täältä myös sitten. Kyllä. Ja voisi kuvitella, että jos on niitä ihmisiä, jotka vaikka tulee ulkomailta tai sitten sanotaanko muualta Suomesta Helsinkiin päin, niin tämä on semmoinen paikka, mistä kalustoa löytyy. Joo. Meitä saa myös sitten varustettu niin kuin bikepacking-retkeä varten ihan pyörän alle sitten laukkuineen. Ja tänne voi sitten tavallaan asiakas jättää sitten matkalaukun. Siksi aikaa, jos lähtee vaikka 3 päivän bikepacking retkelle tai 4 päivän retkelle tästä itään tai länteen tai mihin päin lähtee,
Niin, ja sitten tehdään tietysti ohjattuja retkiä, yrityspäiviä, monen näköistä. Kyllä. Nettisivut löytyy lisää. Ja. Breakaway.cc tai nordicgravel.com. Kyllä. Ja kiitos tässä vaiheessa siitä, että sä oot tehnyt meidän reitin ja kerroit, että oot käynyt 60 kilsaa laatu. No mä kävin tsekkaamassa, sattui olla niin hieno päivä, että ei voinut olla lähtemättä ajaa sitä. Kyllä, mutta arvostan sitä, että tällaisella pietetillä lähdetään reittiä tekemään. Onneksi olkoon vaan syntymäpäivä sankarille. Kiitos. No niin, nyt ollaan päästy tuosta vanhan kaupungin Koskeviikistä tänne niin kuin Vuosaaren paikkeille. Niin kuin Merirastila, Ramsilahti vai mitä nämä kaikki nyt on. Ja pikkusen tässä sataa, mutta fiilis on hyvä ja jotenkin tosi kivasti painellaan täällä nyt hiekkateitä on ja mukavasti nyt näillä main. Nää nyt Juhan suunnitelmia pätkiin ja paikalla oli just semmoista reittiä, mikä itsekin olisi valikoinut tähän ajamista varten. Kivasti sujuu. Mitäs meillä nyt on 25 kilsaa takana, eli vielä 2/3 reissu edessä. Kyllä me jaksetaan. On tää vaan niinku upeita vedyttävää. A-luokan Itä-Helsinki-baanaa. No niin, ollaan tässä kahvila Kampelan vieressä ja tää on varmaan niinku reitin itäisin kohta. Musta tuntuu, että me lähdetään tästä nyt painelemaan tuonne pohjoiseen ja sieltä itäänpäin. Tämmönen käännöskohta. Ei nyt tällä kertaa pysähdytä tähän, vaikka tää on ihan... Täällä on loistavat tarjonnat, mutta ajattelin, että tuossa kun just pysähdyttiin siinä breakawaylla, niin tää on ihan hyvä kohta. Jatkaa nyt eteenpäin, mutta tää on niinku hyvä ottaa tässä välissä muistiin, että porukka tietää, että tässä on hyvä pysähtyä sitten. Nyt ollaan onneksi piirretty reitti Vuosaaren huipusta ohi, että ei tarvitse mennä ihan sinne asti, mutta täällä ollaan tämmöisellä Itä-Helsingin ylängöillä tällä hetkellä. Reitti se kun jatkuu tonne suuntaan. Pauli. Rankkaa. Joo. Onko rankkaa? Tätä lisää. Kohtainen määtä alkaa. Me ollaan täällä jossain. Vuokin huippu on tuolla takana ja jonnekin tonne suuntaan lähdetään. Kiva puuha, jos tämmöset tykkää. Nyt ollaan näillä hyvillä pätkillä ja tää on niinku varsinkin sitä melkein kuvaavinta Helsingin ympäri ajoa. Et ollaan täällä ihan niinku pellon laidassa. Toisella puolella on Mellunmäki ja täällä painellaan rajaseutuja kohti Vantaanjokea. Kyllä tää reissu etenee, ollaan yli puolen väliä. Kivasti on jaloissakin vielä vähän virtaa jäljellä. Täällä painellaan jossain Mellunmäen jyrkimpi ylämäki. Ja kyllä huomaa, että reissu alkaa vähän tuntua jaloissa. Ei vielä mitään liian vakavaa, mutta pakko vähän himmaa tahtia, että ei ole ihan hapoilla hetken päästä. Täällä painellaan pikkuhiljaa Jakomäkeen päin. Tuossa on semmoset taisteluhaudat, missä on ollut joskus aikaisemmilla lenkeillä käyty ja mennään näköjään tälläkin kertaa. Törrynummi, sit tulee Siltamäki ja sit tulee Helsingin pitäjä. Törrynummi, Siltamäki, Helsingin pitäjä. Se tarkoittaa sitä, että ihan kohtuu pian ollaan sitten
Haltialassa. Ei kuolla kukaan ehkä tänne. Mut ensimmäistä kertaa varmaan elämässä niinku silleen tietoisesti on Töyrynummella. Se on tuolla jossain. Tänne tultiin nopeasti jokea pitkin Vantaan puolelle. Tää ei pelkkä Helsingin ympäriajo reissu, vaan mentiin myös tänne Vantaan puolelle ja täällä on Kirkonkylän mylly. Kunnan tämmönen koskisysteemi. Täällä on tullut vettä ihan kunnolla. Vaan kaikille pissahätäisille. Nyt on korvapuustihan on semmonen, että siinä määrä korvaa laadun. Toki hyvä, jos on niinku laatua kiinni, mutta niinku on kyllä melkoinen mötkö. Lähti toteuttaa vähän vaihtoehtoista loppuun tähän. Eli sen sijaan, että oltais lähtö sinne Malmin kartanolle, niin paineltiin Haltialalta suoraan keskuspuiston halki tänne Laakson suuntaan pikkuhiljaa. Ja tuntui ihan hyvältä päätökseltä, eikä harmita yhtään. Tässä on kuitenkin ihan hyvin tullu ajettu ja en paljon lyhyemmäksi jää reittiä tätäkään kautta ajettuna. Jotenkin löytynyt ihan mukava vauhti täällä matkalla kohti keskustaa. Saadaan paineltu maaliin niin, että vähän on vauhtiin mukana. Ei sitten jäädy paikat myöskään. No niin, nyt ollaan päästy tänne keskustan alueelle ja voidaan silleen Korkka voi vähän niin kuin miettiä, että mihin suuntaan kukakin lähtee. Tässä varmaan, jos on joukkoliikenteellä tai muilla liikenteessä, niin osan kannattaa niin kuin jo miettiä, irtaanko tässä, mutta kiitos vaan kaikille leikkiseurasta. Ollut hyvä vauhti, hyvä tasainen, ei ollut mitään turhaa hevostelua, niin kuin joskus näissä näkyy. Ollut kiva ajaa teillä tässä. Kiitos. Kiitos. Tämmönen leikki tällä kertaa. Ei menty sinne Malmin kartan alle, mutta musta tuntuu, että kauhean niin meno halu jäänyt ainakaan itellä sinne just tässä kohtaa. Ei muuta kuin sitä pakko hypätä suihkuun.